Me jatkamme täällä johtaja Jari Rajasen kanssa. Jari, huomenta, tervetuloa. Hyvää huomenta, kiitos. Kutsusta. on tarkoitus puhua, mutta puhutaan ihan lyhyesti aluksi Jannesta. Mikä merkitys sinun mielestäsi on nuorille? Tämä laji ei ole kauhean suuri, mutta sitä seurataan mäkihyppyyn. Joku Janne Ahonen tekee uudestaan paluu. Kyllä, kyllä, suomalaiset nuoret tietysti tarvitsevat esikuvia ja Janne on hyvä, hyvä urheilija, hyvä rehti, reilu, reilu hyvä tapainen suomalainen urheilija ja oikein kelpo esimerkki suomalaisille nuorille. Yllättikö sinut tämä NTV3 kysely, että yli 70 prosenttia suomalaiset siitä vaan lisää Venäjän opiskelua varsinkin Itä-Suomeen? No ei tämä kyselyn tulokset sinällään niin hirmuisen mykistävän, mykistävän yllättäviä ole, ole että kyllä, kyllä ää, tämä kieli, kielikysymys aina, aina aika ajoin pulpahtaa pinnalle ja, ja itse asiassa viime vuosien aikana on suhteellisen paljon keskusteltu juuri näistä koulujen, koulujen kieliohjelmista. Siellähän meillä aivan erityisenä haasteena on, on näiden äh, kieliohjelmien monipuolistamista koskevat äh, asiat. Mutta kyllä nämä kyselyn tulokset tietysti haastaa pohtimaan sitä, että, että äh, missä määrin koulujen opetuksessa kyetään huomioimaan tällaisia alueellisia alueellisia ominaispiirteitä ja tarpeita niin kuin, niin kuin nyt tässä, tässä Itä-Suomen tapauksessa tämä venäjän kielen osaamisen asia. Mutta te olette enemmän kuin miettineet näitä. Teillä on ihan selkeät suunnitelmat. 2016han tulee sitten niin, että Venäjästä tulee minkälainen, siis mikä fokus venäjän kielelle tulee Itä-Suomessa? Kyllä, ylipäätään siis hallitus valmisteli viime vuoden aikana ja itse asiassa päätti myöskin uudistuvasta perusopetuksen tuntijaosta. Ja, ja tässä tuntijaon valmistelussa aivan erityisenä kohteena olivat nämä koulujen kieli kieliohjelmiin liittyvät kysymykset. Ja jo nykyisellään hän on, on kyllä mahdollista, mahdollista, opettaa hyvin monipuolisesti myöskin vieraita, vieraita kieliä. Eli että esimerkiksi Itä-Suomen alueella, jos kunnat haluavat opetusta järjestää, niin se on kyllä mahdollista myöskin tätä vedäjän kielen tarjontaa, tarjontaa lisätä. Ja, ja itse asiassa ministeriö, ministeriö tulee käynnistämään lähiaikoina kehittämistoimintaa, jolla jo ennakollisesti tähdätään siihen, että, että pystyisimme tätä kieltenopetusta entisestään entisestään kehittämään. Mutta haluaisin tässä yhteydessä tuoda mm. esille, esille sen, että, että kun tämä uusi tuntijako tulee voimaan elokuun alusta 2016, mm. niin se tuo mukanaan kokonaan uusia elementtejä koulujen kieliohjelmien monipuolistamiseksi. Eli, eli, tulemme säätämään opetuksen järjestäjille tällaisen vieraiden kielten tarjontavelvoitteen, mutta valtio tulee myöskin taloudellisin täsmätoimin toimin puuttumaan tähän asiaan. Mutta tuntimääriä hän ei kuitenkaan määrättömästi voi lisätä, Jari. Jos ei, nyt ihan oikeasti mennään, tulee vain mieleen, siis erittäin voimakkaasti kasvava tämä Venäjän venäläisten turismin ja muun virtaus on esimerkiksi Etelä-Karjala, niin Lappeenranta ja koko nyt tämä vyöhyke, joka lähtee Kainuusta. No okei, me ulotetaan se ihan Kuusamo ja sitten nämä hiihtokeskukset pohjoisessa, koko vyöhyke, joka tulee aivan etelään asti. Niin olisiko siellä jo ihan sellaisia peruskouluja, kun sanot, että on tämmöinen velvoite, jossa siis tulisi pakolliseksi vieraaksi kieleksi Venäjä. Ää, niin kuin sanottua, niin, niin mikään ei estä venäjän kielen, kielen opettamista. Meillähän tuo koulujen kieliohjelma menee sillä tavalla, että, että kaikki oppilaat tietysti opiskelevat äidinkieltä, toista kotimaista kieltä ja sitten myöskin vieraita kieliä ja ensimmäisen kuuden vuoden aikana alkaa niin sanottu pitkä vieraskieli joka tavanomaisimmin meillä on englanti kieli ja sitten ä, viimeisen kolmen vuoden aikana yläasteen aikana ä, alkaa ä, ä, lyhyt kieli joka on on tavanomaisimmin se toinen kotimainen kieli eli ruotsin kieli mutta tämän lisäksi opetuksen järjestäjät voivat toki, toki tarjota esimerkiksi näitä vapaaehtoisia vieraita kieliä ja, ja ja niin kuin sanottua, niin, niin äh, tämä vapaaehtoinen kieli voi olla esimerkiksi Venäjä. Venäjä ei ylipäätään päätään meillä on haasteena tämä kieliohjelmien monipuolistaminen. Mutta tässä tulee juuri esiin se, että tässä Paolo Lehtomäki oli täällä, kuuntelit hyvin tarkkaan tuon lämpöä, mitä hän sanoi. että Se on hyvin suuri kysymys ja myöskin ruotsin kielen asemasta. Hän edustista sitä kantaa, että se on meidän toinen virallinen kieli ja näin tulee myöskin jatkossa olemaan. Eli Ollaanko ruotsinkielen asemaan tekemässä jotain muutoksia tässä uudessa kieliohjelmassa? Tässä uudessa kieliohjelmassa ruotsinkielen ja toisen kotimaisen kielen asema, asema, ei muutu. Eli Suomi on kaksikielinen maa ja, ja ylipäätäänkin tässä kielikeskustelussa ää, näkisin sillä tavalla, että ei pitäisi asettaa vastakkain, vastakkain eri kieliä, vaan, vaan pikemminkin pyrkiä, pyrkiä nuorille nuorille konkretisoimaan kieltenopetuksen merkitys, merkitys ja, ja, luomaan myönteisiä asenteita, oppia vieraita kieliä ja myöskin kulttuuriin liittyviä taitoja. Eli siis suomenkielisissä kouluissa yläaste tai peruskoulu sitten varsinkin yläaste ja lukio tullaan jatkossakin siis priorisoidaan. Nyt mä otan rautalangan kuuluisen taas käteeni. Äidinkieli, eikö niin? Kyllä. Sitten ruotsi. Kyllä. Sitten tuota, tuleeko sitten sitten on Englanti, tai sitten vaihtoehtoisesti Itä-Suomessa, vaikkapa Venäjä Englannin tilalla, vai Englanti ja sitten myöskin Venäjä? Kyllä, Englantia on mahdollisuus opiskella, opiskella pitkänä vieraana kielenä. Tavanomaisimmin se tänä päivänä Suomen kouluissa on toki, toki Englanti, mutta toista kotimaista kieltä tullaan myöskin jatkossa, jatkossa Suomen peruskouluissa äh, opettamaan. Ja nyt kun itä puhutaan, niin kuinka tärkeää sinä pidät tätä Venäjää? Kyllä, ylipäätään nämä, niin tuossa alussa totesinkin, nämä alueelliset ominaispiirteet on syytä huomioida esimerkiksi koulujen kieliohjelmissa. Eli, eli kyllä venäjän kielellä on tärkeää. se on kaupan kieli, ja venäjän kieli myöskin alueella työllistää hyvin paljon. Eli, Eli, eli kyllä, nämä, nämä venäjän kielen osaamise, osaamisella on aivan erityinen tarve, tarve Itä-Suomessa. Eli siinä on suora linkki, että sitten se on tosi hyödyllistä. Se antaa monelle jopa leipäpuu sitten, jos osaat auttavasti edes Venäjää. Tai helpottaa hirveästi työpaikkojen saamisessa. Kyllä, ylipäätään kielitaito niin kuin helpottaa, helpottaa tällaisissa tilanteissa tilanteissa, Mutta erityisesti haluaisin kyllä korostaa tätä kieliohjelmien monipuolistamista koskevaa kysymystä ja sitä, että nyt kun tosiaan nämä perusopetuksen, perusopetuksen uusi tuntiako ja opetussuunnitelmat uudistuvat, niin ne luovat kokonaan toisenlaisia mahdollisuuksia myöskin vieraiden kielten opetta, opet, opettamisessa. Tulee mukaan sitten totta kai Saksa, joka aiemmin oli aika suuri valtakieli, totta kai Ranska, jota luetaan, sitten myös Espanja. Kyllä, kyllä, se on mahdollista. Se on itse asiassa opetuksen järjestäjästä eli, eli kuntien ja kaupunkien kieliohjelmista ohjelmista kiinni. Ja tässä, tässä, olisi erityisen tarpeellista myöskin huomioida se, että nämä, nämä, monipuolistuvat kieliohjelmat sitten muodostaisivat tämmöisiä koulutuksellisia jatkumoita, eli että kun valitaan, valitaan peruskoulun aikana jokin tietty vieraskieli, niin sitä olisi myös mahdollista toisen asteen koulutuksessa näitä opintoja, opintoja jatkaa. Kiitoksia. Me kohta puhutaan siitä, miten voisi vaurastua. Kiitoksia. Kiitoksia.